Koneenpalvelun robotisoinnilla pyritään maksimoimaan työstökoneiden arvoa tuottava aika, eli se aika, kun oikeasti kappaletta lastutaan. Esimerkkinä meillä on tässä Fastempsin RoboCell One RCO, hyvinkin joustava koneenpalvelusolu, millä voidaan automatisoida 2 työstökonetta. Soluun voidaan lisätä erilaisia lavapaikkoja, joista työstettävät kappaleet poimitaan ja siirretään työstökoneelle. Operaattori syöttää materiaalin soluun eurolavan päällä. Sen jälkeen tämä eurolava mitataan lasersensorilla, eli robotti paikottaa eurolavan. Operaattori valitsee käyttöliittymästä käytössä olevan matriisin. Robotti valitsee oikean tarttujan, oikean tartuntatyylin ja hakee materiaalilavalta raakamateriaalia ja siirtää sitä suoraan sorviin. Tämän jälkeen robotti yleensä joutuu odottamaan, että itse varsinainen työstö tehdään. Kun työstö on valmis, robotti valitsee taas oikean tarttujan ja käy hakemassa tämän valmiin kappaleen ja tuo sen takaisin valmis kappale lavalle. Keskeisimpinä laitteina on itse robottikäsivarsi, robotin lisärata ja erilaiset tarttujat ja tarttujien lisäosat. Joustavuuden maksimoimiseksi robotti voidaan varustaa erilaisilla tarttuilla tarttujan vaihdon kautta tai vaihdettavilla sormilla. Solua ohjataan Fastempsin MMS:llä eli Manufacturing Management Systemillä. Solun ohjauksessa määritellään, minkälaisesta matriisista tai kappalelavalta kappaleet haetaan ja miten robotti niitä käsittelee. MMS ohjaa myös työstökoneita siten, että riittävä data siirretään työstökoneelle, jotta tiedetään, mikä kappale on kyseessä ja minkälaista työstöä halutaan ajaa. Solun tuotantokapasiteetti riippuu työstökoneiden työstöajoista. Itse työkappaleen vaihtamiseen kuluu 30 sekunnista 45 sekuntia, jolloin robotti on yleensä se, joka odottaa sorvia. Miehittämättömän tuotannon etuna on se, että voidaan todellakin ajaa ylimääräinen työvuoro tai jatkuvasti miehittämättömänä, jolloin konepajoissa olevat ihmiset pääsee mielekkäämpiin tehtäviin, esimerkiksi ohjelmoimaan robotteja tai näitä työstöratoja. Koneenpalvelu voitaisiin myös toteuttaa yhteistyörobotilla, mutta kyseisessä solussa esimerkiksi ulottuvuus ja työkappaleen paino rajoittaa hyvin paljon yhteistyörobotiikan käyttöä. Lisäksi turvaominaisuudet, turva-alueet olisivat hyvin erilaisia, jos tämä kyseinen palvelu toteutettaisiin yhteistyörobotilla. Robotin ohjelmointi on toteutettu Kukan omalla robottikielellä.
ja ohjelmista on tehty mahdollisimman modulaarisia, joten loppukäyttäjän, operaattorin ei tarvitse robotin ohjelmiin koskea, vaan riittää, että syötetään työkappaleiden prosessidata, eli tartuntaparametrit, työstöparametrit ja muu tarvittava tieto meidän MMS-käyttöliittymän kautta. Solun turvallisuus on varmistettu hyvinkin perinteisesti, eli solu on aidattu kiinteillä elementeillä, joissa on käytetty turvasensoreita, kuten ovilukkoja. Hankintahinta on noin 500 000 luokkaa, riippuen tarvittavasta integrointityöstä ja variansseista, mitä tähänkin voidaan asentaa. Solun hankintahinnan lisäksi pitää tietenkin hommata työstökoneet. Haasteina on kappaleiden monimuotoisuus, eli erilaisten prosessien ajaminen. Kappaleiden pituudet, halkaisijat, koko, paino voi muuttua hyvinkin paljon, jolloin tarkkuus ja työstökoneeseen vienti voi olla haastavaa. Lisäksi aina konepalvelusoluissa liitytään itse työstökoneeseen, joten rajapintojen yhdenmukaisuus on erittäin tärkeää.